Tässä ennen kuin mä menen meidän tähän itse esitykseen, niin mä näytän ihan tässä vähän päivän hintoja, koska mun tarkoituksena on kertoa teille, miten aurinkojärjestelmän investointi ei pelkästään säästä itseään, niin kuin me tiedetään, että kun vähemmän kuluttaa sähköä, niin siinä säästää, mutta miten voidaan vähentää sitä ihan sähkösopimuksessa tai sähkölaskussa näkyvää senttihintaa. Tässä on tämän päivän hinta tuolta pörssisähkömarkkinoilta, eli siellä on tuntihinta. Me nähdään, että siellä hinnat pyörii 15 sentin ja 6 sentin välillä, eli aika ailahtelevaa hintaa. Eli tässä kun esitetään aina euroa per megawatti, niin siirretään pilkkua tuosta, niin saadaan senttiä per kilowattihinta. Sitten tänään, jos katsotaan kiinteitä hintoja, niin mä näytän nyt Fortumin, joka on Pohjoismaiden suurimman energiayhtiön hintoja, niin tällä hetkellä yritykselle tarjotaan tässä 3 vuoden kiinteitä hintaa 9,45 senttiä alvi nolla. Eli tämä on vähän tämmöisiä verrokkihintoja. Tässä sitten, kun katsotaan, että futurimarkkinoilta, eli sieltä, mistä näitä hintoja suojataan ja kiinnitetään, niin tällä hetkellä me saadaan vuosille 25 ja 26, niin täällä puhutaan tämmöisistä hinnoista kuin 3,7 senttiä, 3,8 senttiä. Eli nyt voidaan miettiä, että miksi tässä on niin suuri ero tämän 3,8 sentin ja esimerkiksi tämmöisen kiinteähintaisen 9,45 sentin välillä. Tietenkin näihin hintasuojauksen päälle tulee tiettyjä kuluja, sieltä tulee Suomen alueen lisä, marginaalia, siellä tulee viranomaismaksua, mutta jos me vaikka otetaan marginaalit ja viranomaismaksut siihen ja Suomen aluelisä siihen päälle, niin siihen voidaan laskea ehkä sentti lisävaikutusta, eli että päästään semmoiseen 4-5 sentin hujakoille, niin se ei vielä selitä sitä, että miksi siellä on niin kuin 9 senttiä sitten tarjotaan kiinteissä hinnoissa, ja silloin me puhutaan semmoisesta asiasta kuin kulutusvaikutus, eli kulutusvaikutus on se syy, miksi kiinteät hinnat on niin korkeat, ja se on myöskin se keino, mihin voidaan vaikuttaa, tai se asia, mihin voidaan vaikuttaa esimerkiksi aurinkojärjestelmien avulla. Ja nyt me otetaan tuosta ensimmäinen kalvo. Mä kerron ihan parilla sanaa meistä plussaenergiasta. Me ollaan nyt 9 vuotta vanha yritys, Mikko Susi, ja itse asiassa allekirjoittanut perustettiin tämä semmoisessa tilanteessa, missä meidän pitkäaikainen työnantaja energiayhtiö oli sitä mieltä, että ei tarvita enää niin paljon tällaista henkilökohtaista palvelua, vaan sähköistetään kaikki palvelut. Ja me oltiin Mikon kanssa hyvin eri mieltä siitä. Meidän mielestä yritysasiakkaat oli alipalveltuja jo siinä vaiheessa ja suunta oli ihan väärä. Ja silloin me oltiin sitä mieltä, että meidän tyyppiselle yritykselle, joka palvelee sitten yritysasiakkaita kaikissa energia-asioissa, olisi tarjontaa. Ja me ollaan tässä 9 vuoden aikana ehditty jo auttaa yli 2000 yritystä säästämään ja saavuttamaan sitten nämä omat vastuullisuustavoitteensa. No, mutta mennään asiaan. Kun mietitään niin kuin aurinkovoimalan vaikutusta sähkön hintaan, niin ihan muutamia tämmöisiä trendejä, että mihin suuntaan asiat on kehittymässä. Ensinnäkin nykyään yhä suurempi osa Suomessakin tuotetusta sähköstä on uusiutuvaa, ja se tekee sen, että sähkön hinta on tosi vaikea ennustaa, varsinkin lyhyellä aikavälillä. Eli me ollaan säitten armoilla, mitä tulee siihen hintaan. Ja toinen asia, että nämä vastuullisuusasiat, niin niitä pakotetaan yritysmaailmaan kaiken kokoisille yrityksille, ja joko se siihen voidaan vaikuttaa omilla ratkaisuillaan, tai sitten osallistutaan talkoisiin sitten maksamalla ylimääräisiä maksuja. Ja aurinkovoimala on erinomainen keino saada itsellensä vähentää sitä riskiä, eli mitä enemmän on omavarainen, sitä vähemmän on riskiä siinä hinnassa ja monessa muussakin asiassa. Mutta mennään siihen kulutusvaikutukseen, mistä mä haluan puhua tänään. Eli tässä on nyt esimerkkinä 1 vuorokauden pörssihinta, eli se pörssihinta on tunnin tarkkuudella oleva hinta, ja vuorokauden keskihinta tässä esimerkissä 10,87 senttiä. Se 10,87 senttiä toteutuu silloin, jos kuluttaa sähköä koko vuorokauden tasaisesti, mutta käytännössähän kulutus on yleensä aika päiväpainotteista. Tässä me nähdään yhden esimerkkiasiakkaan kulutus, miten se on jakautunut eri tunneille. Tuossa on 5,7% sähköstä on niin kuin suurin kulutus yhdellä tunnilla. Mutta se, mitä loppupeleissä tulee maksettua, sitten on eri asia, koska kun sähkön hinta on korkeampi ja sitä kuluttaa enemmän, niin se, miten eurot jakaantuu eri tunneille, on eri asia. Eli tuossa esimerkiksi kello 2 tuntiin, niin siellä on sitten
enemmän euroja prosentuaalisesti kuin mitä sitä kulutusta on ollut kilowateissa. Ja sieltä muodostuu sitten käytännössä eri keskihinta, eli tuon vuorokauden keskihinta tälle asiakkaalle on ollut 11,37 senttiä. Ja kun puhutaan kulutusvaikutuksesta, niin se on nimenomaan tämän markkinan keskihinnan, pörssin keskihinnan ja sitten sen toteutuneen keskihinnan välinen ero, eli tässä on semmoinen vajaan 5% ero. Ja tämä on semmoinen asia, mitä energiayhtiöt ei pysty suojautumaan niitä vastaan, vaan heidän täytyy miettiä, että mikä on se pahin mahdollinen skenaario. Kun minä työkseni katson asiakkaiden näitä kulutusvaikutuksia, niin isoimmillaan se on niin kuin 30-40% tulee sen hintaan päälle tätä kulutusvaikutusta. Ja nyt jos energiayhtiö lupaa hinnan esimerkiksi 9 sentillä, niin se haluaa pitää huolen siitä, että se ei niin sanotusti tule tappiota. Ja siksi nämä kiinteät hinnat ei ole hirveän houkuttelevia enää nykyään. Mutta mitä siihen voidaan vaikuttaa, on se, että jos otetaan nyt esimerkiksi aurinkojärjestelmä, missä tässä aurinkojärjestelmä tuottaa suurimman osan sähköstä tuossa päiväsaikaan, kun hinta on korkealla, niin sitten asiakkaan kulutuskin muuttuu sellaiseksi, että siellä kun hinta on korkealla, niin oman kulutus on matala. Ja tähän tietenkin vaikuttaa kulutusvaikutukseen aika huomattavasti, eli tälläkin asiakkaalle se meni miinusmerkkiseksi, eli asiakas rupesi maksamaan edullisempaa hintaa kuin mitä se vuorokauden keskihinta oli. Ja nyt kun otetaan esimerkkinä sitten, miten se näkyy sitten itse sähkön hinnassa, niin tässä mä näytin teille äsken tuon Fortumin hinnan 9,45 senttiä, niin se sisältää semmoisen mun laskelmien mukaan 30-40% kulutusvaikutuksen, eli ne pelaa niin sanotusti varman päälle. Toisaalta taas tuommoinen puhdas pörssihinta, niin siellä on todellakin edullisia, tässä on nyt mennään 1 vuoden aikana, 12 kuukautta, niin siellä on todella edullisiakin keskikuukausia, mutta tietenkin noihin hintoihin pitää laskea päälle sitten erilaiset marginaalit ja profiilivaikutukset ennen kaikkea. Eli toi oli se Fortumin kiinteä hinta otettu tuohon vertailuun, ja sitten kun me katsottiin tuolta Nasdaqista, eli johdannaismarkkinoilta, niin siellä sitten mä oon laskenut lisäksi sentin ylimääräisiä kuluja, niin me päästään tuollaiseen hintaan, mikä on vähän alle 5 senttiä sitten tämmöisellä räätälöidyllä sähkösopimuksella, eli salkkusopimuksella. Ja jos meillä on aurinkojärjestelmä siellä, niin sitten se hinta laskee vielä siitä semmoisen, tässä tapauksessa semmoisen 5%. Eli jos mä sanoisin näin, että ottakaa aurinkojärjestelmä, niin saatte 5% alennuksen sähkön hinnasta seuraavalle 30 vuodelle, niin tämäkin on ihan hyvä niin ottaa huomioon sitten näissä takaisinmaksuajoissa. Tässä me halutaan maksimoida aurinkovoimalan investointi, niin se räätälöity sähkösopimus on kaiken A ja O. Se antaa sen alhaisemman sähkön hinnan ja ennen kaikkea se hinta on turvallinen ja helposti ennustettava ja budjetoitava hinta. Ja sitten, jos me halutaan vielä ottaa siitä kaikki mahdollinen teho irti, niin kytketään siihen älykäs akusto, eli niin kutsuttu virtuaalinen voimalaitos, joka mahdollistaa sen, että kun sitä aurinkosähköä laitetaan talteen, niin se myydään sitten verkkoon silloin, kun se hinta on kalleimmillaan, eli saadaan se paras mahdollinen hinta siitä. Perinteisesti aurinkojärjestelmässä me voidaan myydä se sähkö vaan takaisin silloin, kun me itse ei käytetä sitä, mutta kun otetaan siihen vähän älyä mukaan, niin pystytään ajoittamaan sitä. Viimeisenä vielä tämmöisenä investointina, esimerkkinä yksi K-supermarketti, missä on 1 miljoona kilowattia vuodessa kulutusta, ja siinä hankitaan järjestelmä, joka tuottaa noin 200 000 kilowattituntia aurinkoenergiaa vuosi jälkeen, noin 5% siitä kokonaisuudesta. Takaisinmaksuaika, jos on noin 12 senttiä siirtoja energia yhteenlaskettuna, niin on reilu 8 vuotta. Kun siihen otetaan huomioon se, että tämmöiset hiilijalanjäljen kompensoinnit ja otetaan huomioon se, mistä ei tarvitse maksaa, ja otetaan huomioon tämä aurinkojärjestelmän mahdollistaman matalampi hinta, niin me päästään jo semmoisen reilun 5 vuoden takaisinmaksuaikaan. Ja sitten jos otetaan tämmöinen virtuaalinen akusto, eli vähän älyä mukaan siihen, niin se takaisinmaksuaika investoinnilla on voinut tipahtaa noin 3 vuoteen. Eli nämä on kaikki sellaisia asioita, jotka sitten yhdessä muodostaa sen ison kokonaisuuden ja mahdollistaa hyvinkin lyhyet takaisinmaksuajat näille investoinneille.